Moi vaan. Niin mä kävin tänään Kemijärvellä ja sit mä ostin sieltä juttuja, niin mä näytän nyt mitä mä ostin. Ja vaan yksi petsi. Tämmönen korkipetsi. Corgi Regalton. Siis tän mä ostin. Mä en nyt avaa näitä. Mä teen sitten myöhemmin avausvideon. Avaan. Noin. Sitten mä sain tämmöset siniset jutskat. Sitten mä ostin siis tämmöset. Tässä lukee jotain. Tässä näin. Joo, siis muutakin mä ostin. Hetki pieni, odota. Hetkinen. Odottakaa. Mä ostin tämmöset shortsit. Joo, siis mä ostin nää shortsit. Sitten mä ostin... Hetki. Tämmösen kissapaidan. Mä kuvaan nyt lattialla. Joo, mä ostin tämmösen kissapaidan. Siinä lukee... Wasn't me, it was the dog. Siinä lukee näin. Seuraava. Ostin tämmöiset kengät. Joo, mä ostin tämmöiset kengät. Sitten seuraavat kengät. Sitten mä ostin myös nää tämmöiset kengät. Ja vielä seuraavat kengät. Ostin tämmöiset kroksit. Ja sitten vielä... Apua. Melkein tippu. Sitten tämmösen. Smile. Siinä lukee Hi you, let's be happy and smile. Joo, se ostettiin Seppälästä. Joo, sitten seuraava vaate kai. Joo. Apua. Tää on hyvin pitkä. Yöpaita. Sitten mä ostin tämmösen yöpaidan. Tosi pitkä. Kasa. Sitten seuraava. Tämmöiset toiset shortsit. Tämmöiset farkkushortsit. Sitten tämmöisen heppapaijan. Ja vielä yksi. Tämmöisen paidan, jossa oli sydämiä. Joten siinä kaikki. Toivottavasti tykkäsitte ja toivottavasti seuraatte. Moikka!